Jos lähdetään liikkeelle siitä, että ei ole vielä suurta varallisuutta ja sitten kiinnostaisi, mistä kannattaa lähteä liikkeelle? Mä sanoisin, että kannattaa lähteä liikkeelle siitä, että alkaa opiskella. Sitä, että miten raha toimii, miten sijoittaminen toimii ja sitä, että miten se meidän pääkoppa toimii. Kun vaurastumiseen tarvitaan aikaa, rahaa ja korkoa korolle kasvua, niin jotain täytyy tehdä, että saadaan sitä rahaa tulee sisälle päin. Ja sitten kun sitä rahaa tulee sisälle, niin sitten sitä täytyy jollain tavalla manageroida sillä tavalla, että me ei käytetä kaikkea rahaa, mikä tulee sisälle. Osa siitä rahasta laitetaan sivuun. Osa pitäisi laittaa säästöön, että me pysytään lyhyen aikavälin niin kuin turvassa, että jos jotain sattuu ja sitten osa täytyisi sijoittaa, että me oltaisiin sitten se pidemmän aikavälin päästä turvassa, esimerkiksi siellä eläkepäivillä. Ja sitten kolmannekseen täytyisi vielä muistaa, että osa rahasta täytyisi myöskin kuluttaa. Osa siitä rahasta on kuitenkin budjetoitu siihen, että meillä on jonkunlainen pelivara pitää hauskaa.